ollaan Tuomarinkylän ratsastuskeskuksessa ja meneillään on Etelä-Suomen ratsastusalueen ratsastusseurojen välinen joukkuekilpailu esteratsastuksessa. Ja itse olen Juha Vaarama, Tuomarinkylän ratsastajien puheenjohtaja, ja seuramme järjestää nämä kisat. Seuramme on toiminut tällä mäellä vuodesta 1968 lähtien, ja seuran tarkoituksena on olla ratsastusseura osana Suomen Ratsastajaliiton toimintaa, ja seuratoiminta on täysin vapaaehtoistyötä ja me järjestämme täällä kilpailuja lähinnä seuratasolla ja sitten tällaisia vastaavia, kuten tämä. Keväällä meillä on ollut täällä Etelä-Suomen ratsastusalueen ratsastuskoulujen välinen mestaruuskilpailu, jossa on ratsastettu sekä koulu- että esteratsastuksessa. Ja sitten järjestämme kilpailuja täällä ympäri vuoden näin kesäaikaan ulkona ja talviaikaan sitten täällä olevissa maneeseissa. Kilpailut on hyvin matalalla kynnyksellä, jos ajatellaan sitä ristikkoluokkaa. Eli täällä ristikkoluokassa on poniratsastajia, jotka ovat alle kouluikäisiä ja eivät välttämättä ole ratsastaneet vuotta kahta kauempaa. Mutta toki sitten kun estekorkeus nousee, niin se vaatii sitten enemmän harrastuneisuutta ja kokemusta, sekä tietysti hevoselta vaaditaan sitten paljon, kun estekorkeudet lähtevät nousee tuosta 80-90 sentistä ylöspäin, niin silloin vaaditaan hevoseltakin aika paljon. Tuomarinkylän kartanohan on vanha perinnemaisema-alue, joka sijaitsee tässä Vantaanjoen rannalla. Ja sen lisäksi, että täällä voi ratsastaa ulkona ratsastuskentillä, sisällä maneeseissa, täällä on ulkoilutiet ja ulkoilutieden vieressä on myös ratsastukseen sopivat erilliset ratsastustiet. Eli täällä voi myös ratsastaa ulkona maastossa. Ja yksi ratsastusteistä kulkee aivan tuossa Vantaanjoen rannalla, että siinä voi hevosen selässä seurata sitten muun muassa uimarannan toimintaa toisella puolella sekä nähdä kanotilla joessa liikkuvia melojia. Täällä Tuomarinkylässä toimii 2 yksityistallia, jossa sitten on yksityisratsastajia, joilla on omat hevoset. Ja sitten täällä toimii myös 2 ratsastuskoulua. Ja ratsastuskoulussa niin ei tietenkään ole ratsastaja omista hevosta, ja ratsastuskoulut sitten antavat hevosen vuokraa vastaan kilpailukäyttöön ratsastuskoulussa ratsastaville oppilaille, jotka sitten kykenevät suoriutumaan sen hevosen kanssa siitä radasta. Niin nyt ollaan täällä Tuomarinkylän ratsastustalleilla ja tämä on tämä ratsastusopisto, niin voisitteko kertoa vähän tästä historiasta, milloin tämä on alkanut ja minkä verran täällä on hevosia ja paljonko täällä on väkeä, mikä pyörittää tätä? Joo, eli meillä oli itse asiassa just tässä Tuomarin kartanon ratsastusopisto Oy:llä, niin meillä oli just tänä kesänä 30-vuotisjuhlat, että tämä on tässä nyt tällä nimellä ja meidän perheen omistuksessa ollut nyt viimeiset 30 vuotta. Ja sitä ennen tämä on ollut Jouni Taivalojalla tämä talli, jotka ovat tämän tänne aikanaan perustaneet. Ja tässä on meillä on tässä 30 hevosta. 30 hevosta, joista semmoinen 22 hevosta on tällä hetkellä opetuskäytössä. Ja meillä on sellainen reilu 300 oppilasta viikossa. Eli meillä on arki-iltaisin tunteja kello 16-21. Ja sitten meillä on sellaisia aamuisin ja aamupäivisin sellaisia pienryhmiä, mitkä ovat sitten tällaisia 4-6 henkilön pienryhmiä, että aamuisin ja aamupäivisin on myöskin sitten tunteja. Ja tässä on meillä 5 opettajaa tällä hetkellä ja tallityöntekijöitä on sellainen ehkä 10. Mm-hmm.
Joo, onko helppo päästä tänne vai pitääkö jonottaa? Teillä on eri levelillä näitä kursseja ja niin kuin ymmärsin, teillä on tämmöinen selkeä ohjelma, missä edetään vuosittain eteenpäin. Niin teillä on kursseja, mutta ilmeisesti irtotuntejakin sitten onko mahdollista saada, jos joku haluaa irtotunteja tulla ratsastamaan? Joo, eli niille tunneille voi ihan päästä sillä tavalla myös irtotunneille. Eli meillä esimerkiksi on ihan semmoinen puhelinpäivystys, missä voi sitten tiedustella niitä vapaita tuntipaikkoja. Ja sittenhän myös on sellaisia ryhmiä, missä tulee peruutuksia. Eli voi sitten mahtua jollekin tunnille, joka saattaisi esimerkiksi muuten olla täynnä, mutta saattaa tavallaan sitten irtotunnille päästä esimerkiksi peruutuspaikalle. Ja varmaan monessakin ratsastuskoulussa on niin, että ne suosituimmat kellonajat ehkä kello 18, kello 19, kello 20, kun ihmiset on päässyt jo töistä, niin että tavallaan niissä ryhmissä sitten ehkä ei ole välttämättä niitä vapaita paikkoja, mutta varmasti sitten toisenlaisiin kellonaikoihin saattaa ihan olla jopa pääkaupunkiseudullakin, saattaa olla joitakin vapaita paikkoja, eli ihan vaan rohkeasti kysymään ja tiedustelemaan sitä vapaiden ryhmäpaikkojen ja irtotuntien mahdollisuutta. Tästä on ollut hevosen ylläpidosta ja kilpailemisesta lehdessäkin juttua. Helsingin Sanomissa kirjoitettiin siitä joku aika, kun eräs kilparatsastaja oli omat kustannuksensa laskenut, mutta yksityishevosella voisi sanoa, että varmaan se, että hevonen on tallissa, niin siinä menee jo 1 000 euroa kuussa ja siihen päälle sitten tulee hevosen ylläpitoon liittyvät eläinlääkärikulut, kengitykset, vastaavat, lisäravinnot ja muut. Taas sitten ratsastuskoulussa ratsastavalle, niin harrastus maksaa, voi sanoa noin, ehkä sanoisin 50 euroa tunti täällä Helsingissä. Riippuu vähän paikasta, missä ratsastaa. Itse varusteisiinhan ei sitten välttämättä ratsastuksessa kulu niin paljon rahaa, että aika pienellä panostuksella sitten pääsee loppupelissä voi ratsastaa. Kysyisin sitten, kun aloittaa kohtalaisen pienenä tuon ratsastusharrastuksen, niin tarvitseeko jotain omia varusteita olla, voiko niitä vuokrata jostakin ja mitä suurin piirtein maksaa sitten varusteet ja sitten näiden kurssien jotkut esimerkkihintoja, voisiko niistä jotain sanoa? Joo, no ihan alkeiskurssille niin kuin tärkeitä varusteita on luonnollisesti se kypärä. Eli se on semmoinen, että se pitää olla niin kuin näiden nykypäivän turvaluokitusten mukainen. Eli jos sitten jotain sattuisi, niin on tosi tärkeää, että niissä kypärissä ne turvamerkinnät. Että se on varmasti se niin kuin kaikista tärkein varuste ihan sieltä alkeiskurssista alkaen. Ja nuo kypärät maksaa sellaisesta 100 eurosta 1 000 euroon ehkä siltä väliltä. Et ihan hyvän peruskypärän noilla turvamerkinnöillä saa kyllä jollain 100 eurolla tällä hetkellä. Ja sitten oikeastaan alkeiskurssille riittää ihan tommoset vaikka verkkarihousut, eli ei välttämättä tarvitse olla ihan ratsastushousuja, että voi hyvin aloittaa ihan sellaisissa pehmeäpintaisissa verkkarihousuissa. Ja tärkeintä on se, että ne housut ei ole kauhean liukkaat. Eli just se, että ei sitten luisu sieltä hevosen selästä sen takia, että ne housut on kauhean liukkaat. Ja sitten kumisaappailla voi hyvin aloittaa, että ei tarvi missään nimessä olla mitkään viralliset ratsastussaappaat. Kumisaappaat on ihan hyvät, että kunhan niissä kengissä on sellaista korkoa tässä niin, että se jalka ei sitten luisu syvälle sinne jalustimeen. Ja ratsastushanskat on hyvä olla, mutta myös siinä vaiheessa kelpaa sellaiset jotkut kotota löydetyt nahkahanskat, missä on vähän pitoa. Eli tärkeää on se, että se nahkainen ohja ei sieltä sitten pääse luisumaan sormien välistä, että niissä ohjissa on vähän sitä pitoa. Ja ne nyt ei montaa kymppiä ne ratsastushanskat maksakaan, että
2-3 saa ihan kelpo ratsastushanskat, millä sitten pärjää. Ja sitten jos sieltä alkeiskurssilta, mistä ratsastajat aloittaa, niin jos sieltä sitten edetään jatkokurssille ja siitä sitten eteenpäin, niin silloin yleensä lähdetään sitten ostamaan näitä ratsastushousuja, missä on joko näitä kokopaikkaisia, mitkä on täällä ihan ylhäällä asti, tämä grippi tai mokka, joka sitten tavallaan pitää paremmin siinä satulassa kiinni. Tai sitten on vaan niitä, joissa on tässä polven kohdalla sellaiset niin sanotut polvipaikat, mutta ne on ehkä enemmän sitten esteratsastajilla käytössä, kun esteratsastajat istuu enemmän sitten kevyessä istunnassa. Eli kypärä ja hanskat ja ratsastushousut, ja sitten kun se ratsastus siitä eteenpäin jatkuu, niin sitten yleensä panostetaan myös, että ostetaan sitten nahkasaappaat, jotka sitten tukee aika hyvin tota nilkkaa ja on sitten myöskin aika kestävät ja sopii sitten kaikkiin ratsastuksen lajeihin, mutta niitä ei tosiaan vielä alkeiskurssilla tarvita. No sitten hevosen huollosta kysyisin sen, että vuosittain tuolla näin äsken, että siellä harjattiin hevosen hampaita ja sanottiin, että 2 kertaa vuodessa, kun meidän pitää harjata joka päivä, niin minkälaisia tämmöisiä perushuoltotoimenpiteitä on niin kuin tärkeimmät? Joo, no tärkeimmät on esimerkiksi just toi hammashuolto, mikä on tosiaan 1-2 kertaa vuodessa, että riippuu vähän hevosesta. Ja sitten niitä tärkeimpiä asioita on tietenkin se kengitys. Ja siinä myöskin se kengitysväli sitten riippuu vähän hevosesta, että toinen hevonen kasvattaa sitä kavioa vähän nopeammin ja toisella hevosella ne kaviot kuluu sitten tosi hitaasti. Ja siihen vaikuttaa myös sitten se ratsastuspohja, millä ratsastetaan. Että jos ratsastetaan paljon sisällä hallissa, niin kaviot kuluu vähemmän ja sitten se väli voi olla pikkasen pidempi. Ja sitten taas jos ratsastetaan paljon tuolla maastossa, missä on hyvin karkea pohja ja tuolla kentällä, missä se hiekka on ehkä vähän karkeampaa, niin se myöskin sitten kuluttaa niitä kavioita nopeammin. Eli kengitys on tosi iso osa sitä hevosen hyvinvointia ja ammattilaiskengittäjät täytyy ehdottomasti olla sitten siinä hommassa mukana. Mutta semmoinen aika tavallinen väli olisi ehkä semmoisesta 6 viikosta 8 viikkoa, että siltä väliltä sitten toiset hevoset vielä lyhyemmällä kengitysvälillä ja toiset hevoset sitten vähän pidemmällä kengitysvälillä. Ja sitten on ihan noi rokotukset. Eli meillä Suomessa pitää vähintään kerran vuodessa rokottaa influenssaa ja sitten hevoset saa myös tetanusvahvisteisen rokotteen, eli raspaus, kengitys, rokotus. Ja sitten on ihan näitä perusjuttuja, mitä tehdään, eli hevosia hierotaan tarpeen mukaan. Hierotaan niin kuin jotkut hevoset käyttävät fysioterapeuttia, kiropraktikkoa, vähän riippuu hevosesta ja riippuu tarpeesta. Ja sitten yleensä niillä on semmoinen niin kuin tavallaan vuosittainen eläinlääkärin perustarkastus, eli tavallaan ennaltaehkäistään, ettei satu mitään vammoja, ja tavallaan huomataan ajoissa, jos sitten on jotain sellaista rasituksesta johtuvaa, mihin voidaan ajoissa puuttua, kun tarkistetaan sitten eläinlääkärin toimesta riittävän usein, että hevosella on kaikki hyvin. Et noi on melkein ne perusasiat: kengitys, raspaus, rokotukset, eläinlääkäritarkastukset ja niinku semmoinen hieronta on myös tosi tärkeä, koska siinä huomaa myös sit, jos hevosella on jotain sellaisia kipupisteitä, mihin päästään sitten ajoissa puuttumaan. Harjaus tietysti joka päivä sitten on. Joo. On normaali juttu. Joo. Et meillä on melkein kaikilla hevosilla omat hoitajat, että tässä on aika vahva tämmöinen yhteisöllisyys ja hoitajakulttuuri. Täällä on lapsia ja nuoria ja aikuisia ja eläkeläisiä. Meillä on aika iso porukka tässä ja tytöt ja pojat käy täällä sitten harjaamassa hevosia päivittäin ja ne harjaa niitä ennen tunteja ja hoitaa niitä sitten tuntien jälkeen. Et toiset hevoset tarvii sitten esimerkiksi jalkojen kylmäämistä vesiletkulla tai kylmäsuojilla ratsastustuntien jälkeen ja
toisille riittää sitten harjaaminen ja märkien paikkojen pesu esimerkiksi tuolla vesiboksissa tai sitten sienellä tässä käytävällä. Eli aina ne hiet täytyy sieltä sitten pyyhkiä pois, muuten se hiki jää sinne sitten polttamaan ihoa. Ja se harjaus on ihan sitä jokapäiväistä hevosen tärkeää huoltoa. Ja kaviot toki täytyy putsata joka päivä ja siellä sitten myös, jos on jotain erityistä, niin heti lähdetään sitten toimenpiteisiin. Et kun putsaa ne kaviot, niin huomaa myös, jos joku kenkä on vaikka löysällä tai jos joku kenkä on vaikka irronnut, niin saadaan sitten ajoissa kengittäjä paikalle auttamaan siinä tapauksessa. Ratsastusharrastuksen ikähaarukkahan on sellainen, että sitä voi harrastaa ihan pienestä vaariin. Eli tuolla ratsastuskoulussa, jossa itse ratsastan, on kouluikäisiä, alakouluikäisiä ratsastajia ja sitten siellä on jopa yli 70-vuotiaita veteraaniratsastajia. Eli ikähaarukka on laaja ja kilpailuthan on siinä mielessä tasa-arvoisia, että kilpailussa voi samaan aikaan kilpailla yhtä lailla nuori kuin vanhempikin. Joo, eli tämä on tosiaan kiva laji siitä, että tähän voi aika monen ikäisenä lähteä mukaan. Ja noi ihan nuorimmat käy ensin tuolla ponitalutuksissa, eli tavallaan vähän niin päästään kokeilemaan sitä lajia. Ja ne on ihan sellaisia, yleensä sellaisia aika pieniä lenkkejä, mitä tehdään ihan tässä lähiympäristössä sellaisilla pienillä poneilla, minkä selkään voi sitten mennä myös sellaiset, sanotaan ehkä 4 vuodesta eteenpäin. Ja sitten yleensä siitä tavallaan se seuraava vaihtoehto on noi tenavatunnit, eli on sellaisia osassa ratsastuskouluissa, missä on vähän enemmän poneja, niin niillä on sellaisia puolen tunnin pituisia niin sanottuja tenavatuntia, ja siellä on sitten vähän pienempiä poneja, ja se on enemmän sellaista niin kuin leikin varjossa oppimista, ja ne on tosiaan vähän semmoisia lyhyempiä, että tuommoiset 6-7-vuotiaat ei oikein vielä jaksa sitä tunninpitoista ratsastustuntia, että ei oikein motoriikka eikä kärsivällisyys riitä sitten niihin pitkiin tunteihin. Ja siitä se seuraava askel on sitten yleensä toi alkeiskurssi. Ja pääkaupunkiseudulla useimmissa ratsastuskouluissa toi ikäraja taitaa olla 9-10 vuoteen. Joissakin talleissa toki sitten, jos on enemmän poneja, niin voi olla vähän nuorempiakin. Mutta sellainen aika yleinen aloitusikä on sitten siitä 9 vuodesta ylöspäin. Ja niillä alkeiskursseille voivat osallistua aikuiset ja lapset. Eli kaikki aloittaa ihan samoista asioista, niistä perusasioista, hevosen käsittelystä ja tosiaan niistä eri askellajeista ja ihan täysin sieltä kouluratsastuksen perusteista, niin kaiken ikäiset voivat oikeastaan sitten osallistua. Ja oikeastaan se vaikuttaa eniten, että on tavallaan semmoinen ehkä vähän enemmänkin ennemmin urheilullinen ja semmoinen myös kiinnostunut siitä omasta hyvinvoinnista ja tavallaan siitä liikkuvuudesta, että aikaisemmin ajateltiin, että ratsastus on niin kuin kaikkien laji, mutta nykyään se on ehkä enemmän niin, että kun meillä on tullut tähän ratsastukseen muun muassa nämä painorajat mukaan, eli että pitää olla silleen itsestään huolehtiva ja itse myös semmoisessa kunnossa, että sitten hevonen jaksaa sitten sen ratsastajan painon siinä myöskin kantaa. Ja tosiaan on tärkeää, että on silleen tavallaan liikkuva keho ja että on sillä tavalla urheilullinen, että kun just hevoset on isoja ja nopeita ja vaatii sitä aika hyvää kehohallintaa kuitenkin sitten se ratsastus. Jaha, sä hermostuit nyt. Niin on vaan hyvä, jos ratsastaja sitten esimerkiksi harrastaa jotain oheisliikuntaa sen ratsastuksen lisäksi. Et ratsastus on kyllä tosi hyvä urheilumuoto ja on sillä tavalla rankkaa, että vaatii kyllä tosi paljon tätä kehonhallintaa, mutta siitä on toki hirveästi lajissa apua, jos sitten
pitää myös muulla tavalla itsestään huolen, eli pitää siitä keskivartalon treenistä huolta ja harjoittaa myös jotain muuta liikuntaa siinä ratsastuksen ohella. Ja tosiaan ratsastuksen voi aloittaa myös ihan aikuisiällä. On meillä ollut alkeiskurssilla semmoisia jotain lähemmäksi 70-vuotiaitakin, eli semmoisia, jotka sitten lähtevät unelmaa toteuttamaan vielä aikuisemmalla seniori-iällä, että turvallisessa ympäristössä Suomen ratsastajan liiton hyväksymissä ratsastuskouluissa, missä on sillain turvalliset hevoset, niin on varmasti mahdollista myös korkeammalla iällä sitten se ratsastus aloittaa, mutta toki sitten täytyy ehkä jatkoa ajatellen sitten suunnitella, että miten se siitä sitten etenee, mutta on periaatteessa kyllä mahdollista sitten myös myöhemmällä iällä aloittaa se ratsastus. Hevosen ja ihmisen suhde on ei pelkästään urheilullinen ratsastus, vaan siinä on myös se, että hevosta pitää ymmärtää ja hevosen kanssa olla sinut. Ja hevonen aistii hyvin äkkiä, jos ihminen on hermostunut tai pelkää hevosta, mutta toisaalta silloin kun hevoseen luottaa, niin hevonen luottaa ratsastajaan ja yhteispeli sujuu. Itselle ainakin ratsastus on sellainen urheilu, että siinä hevosen selässä kaikki muu unohtuu. Eli se on täydellinen rentoutumiskeino siinä mielessä, että kaikki arjen huolet unohtuu, koska siihen ratsastamiseen pitää sen suorituksen aikana keskittyä ja hevoseen myöskin. Sitten tämmöinen tärkeä kysymys tässä. Valtakunnassa on tapahtunut kaikenlaisia muutoksia. Presidentti on vaihtunut, urheilullinen presidentti. Jos hän haluaisi paraateja tarkastaa hevosen selästä, niin saisiko täältä palveluja, opetusta ja kuinka kauan semmoinen veisi aikaa, että onnistuisi tämmöisen paraatin tarkastus hevosen selässä, josta näkee paremmin niin takariveihinkin sinne? No paraatiin en osaa kyllä vastata, että onnistuisiko se, mutta jos presidentti haluaisi tulla ratsastustunnille, niin ei muuta kuin tervetuloa.